Hyvää päivää. Minun nimeni on Sami Sykkö ja tässä vieressäni istuu yksi Suomen kirkasäänisimistä rock-artisteista. Tämän ohjelman nimi on Minun tyylilläni ja tässä puhutaan tietysti tyylistä ja vaatteista, mutta ihan yhtä lailla vieraani elämästä ja aatteista. Millainen pukeutuja sä oot, Tarja Turunen? Tänä päivänä aika kriittinen sellainen, että mun vaatekaapista kyllä löytyy pelkästään 3 eri väriä, tai ehkä nyt maksimissaan 4 eri väriä. Että kyllä me on aika tarkkaan katson kyllä, mitä päälleni laitan tänä päivänä. Sitä en ennen tehnyt. Tarja, sulla on hyvin poikkeuksellinen tyyli, kun sä laulat rockia. Ja sit sulla on hyvin poikkeuksellinen tyyli, kun sä pukeudut laulaessasi rockia. Kyllä. Ja sun korkos kohoaa melkein yhtä korkeuksiin kuin äänesikin. ja sitten vielä, että sähän on tietysti, voisiko sanoa, että Suomen argentiinalaisin pohjoiskarjalainen. No näin on. Mies käyttää vähän samoja sanoja. Ja sanoo vielä, ja kaunein Suomen pohjoiskarjalaisin argentiinalaisin. Mä oon ihan samaa mieltä. Se on suorastaan lahja, että sä olet mukana tässä meidän vähän joulusemmassa lähetyksessä. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos. Mitä sulla on tänään ylläs? Hei, tänään mulla on yllä... Nostaa ylös, niin ihmiset voi nähdä samalla. Tässä on tällainen... Oi, pieni muotinäytös. Mutta mitä siinä nyt on tarjolla? Tässä on mun sponsorivaatteet itse asiassa. Semmoinen firma kuin Nordenfelt, saksa-suomalainen. Julia Trompert. Mulla on ollut ihan napakymppi tehdä Julian kanssa yhteistyötä, koska hän on myös todella paljon antanut mulle esiintymisvaatteita. Niin, eikä varmasti uniikkikappaleita. Niin, eikä varmaan kellään muulla suomalaisella artistilla ole sit samalta valmistajalta, että sä erotut joukosta. Mutta sä oot lähdössä joulukiertueelle ihan jo huomenna. Mikä on joululauluista se kaikkein tyylikkäin? Tyylikkäin? Wow. Suomalaisesta joululaulusta tyylikkäin. No nyt tulee ensimmäisenä mieleen Mökit nukkuu lumiset, koska Heino Kasken Mökit nukkuu lumiset, se on upea. Tarinaltaan hyvin jouluinen, niin kuin monet muutkin kauniit suomalaiset joululaulut, mutta tyylillisesti siinä on siis niin kuin sellaista tarinan kerrontaa, jos sen osaa kertoa laulajana, niin se kyllä herkistää kuulijat ihan varmasti. Siinä mielessä se on kyllä wow. Siinä on kaikki. Siinä on glamouria, siinä on herkkyyttä, siinä on synkkyyttä, siinä on niin kuin hirveästi värejä. No tyylikkästä laulusta päästään sinun tyylisi. Katsotaan pieni kooste vuosien varrelta. Tarja Turusen tyylistä. Oh God. Siinä oli näytteitä sun tyylistä. Aika monta kertaa parattelit ton aikana. Minkä takia? No apua, herran jestä, mistä te olette löytänyt noin kaikki kuvat? Ja pahimmasta vaihtoehtoista, valinnanvapaus. Mutta siinä oli Tarja Turunen läpi vuosien. Kyllä. Siis se oli jännä juttu, kato bändivuodet kun alkoi tai bändiura kun alkoi, niin sitä oli ihan omillasi. Mä olin tyylisesti ihan täysin avuton niin sanotusti, koska ja keltanokka niin monessa asiassa niin musiikillisesti laulamassa metallimusiikkia siinä vaiheessa sekä myös tyylillisesti, että mistä ihmistä nyt mä kuteet tähän musiikkiin löydän, jotka niin kuin olisi yhtä käsi kädessä musiikin kanssa. Tässä on 2 kuvaa sun tyylistä. Toisessa sä oot Kuninkaalliset häät -ohjelmassa vuonna 2013 ja sitten toisessa sä oot vähän kasuaalimmassa asussa, niin jo tässä Voice of Finlandin valmentajana. Millaisia neuvoja sulla olisi antaa tuleville artisteille siinä, että miten artistin tyyliltä vaaditaan, jotta hän voi päästä ihan sinne huipulle? Wow. No siinäpä onkin vaikea kysymys. Siinä mielessä tyylihän,
se oikeastaan sä opit itsestäsi vuosien aikana, että se tyyli ei, siihenkään ei niin kuin synny oikeastaan yhdessä yössä. Se tyylitaju tai ymmärrys, se, että mikä musta näyttää hyvältä mun päällä, välttämättä näytä hyvältä toisen päällä, tai mikä on fashion, tyyli, muoti tänä päivänä välttämättä ei näytä hyvältä mun päällä. Kaikki ne on tämmöisiä kokeiluasioita, jotka vie vuosia. Se on mulla itselleni vienyt, niin kuin noista äskeisistä kuvista nähtiin, vuosia. Ja silti se on tänäkin päivänä semmoista kokeilua oikeastaan. Että kyllä mä tiedän, että mä en koskaan laita tiettyjä vaatteita päälle. Että sä et laita koskaan? No mä en laita koskaan minaria päälle tai ihan mini vesirajaa ylettyvää hametta päälle. Tai sitten, mutta et nää ihan pastelisävyisissä vaatteissa koskaan. Mistä se johtuu? Koska pastellisävy vie multa kaiken värin kasvoilta pois. Ensinnäkin se on ihan horror laittaa sellainen vaalean sininen, tiedätkö, semmoinen pastelivaalean sininen. Niin. Vaikka olisi kaunis sävy kyllä, mutta meikäläisellä niin se vetää kaikki väret pois omalta kasvolta. Tuntuu, että musta tulee vielä vaaleampi mitä nyt. No tällä hetkellä en ole vaalea, kun on just auringosta tullut, mutta toinen on taas se minaari. Mä en siedä näitä Maradonarin lahkeita, pohkeita. Onko näin? Jalkapallon pohkeita. Jalkapalloilijan pohkeet. Asia selvä. Kyllä. Mutta sitten pari näytettä ajalta, jolloin tähti oli jo syttynyt. Okay. Ja sä olet tässä toisessa sä oot vuonna 2003 ja toisessa vuonna 2004. Ja sä oot kertonut, että ennen ensimmäisiä Nightwishin keikkoja, niin sä kävit sun äidin kanssa ostamassa nahkahousut joensuulaisesta seksikaupasta. Näin kävi. Joo, se on ihan täysin totta. Kuuluu, että mistä sait pääset, sun pitää olla nimenomaan nahkahousut ja ne pitää ostaa juurikin seksikaupasta. No kun eihän siellä Pohjois-Karjalassa ensinnäkään Kiteeltä ei löytynyt yhtään putiikkia, mistä mä voisin ehkä yhdenkään rock- tai metallihenkistä mitään löytää, ei niin kuin paidasta lähteen, voi vitsi, sitä lähdettiin seksikauppaan. No niin. Se oli se. Mutta mistä se tuli mieleen, että se on suunnistettava sinne? En minä tiedä, mistä mä sain sen päähän. Äiti neuvo. Ei äitikään, mutta äiti oli ihan messissä. Lähti heti matkaan kyllä hakemaan niitä kuteita ja sieltä ne parhaat löytyi. Semmoiset, mitä se sanotaan, PVC-muovi semmoiset. Muovipöksyt. Juu. No sitten seuraava kuva. Te lauloitte Jussi Kuusysin kanssa dueton Idolsissa. Itse asiassa Idolsin tämmöisessä hyväntekeväisyyskonsertissa vuonna 2011. Ja täytyy sanoa, että vau mikä asu. Että siinä on rockia. Niin sanotaan, että pukeutuminen kertoo ihmisestä. Niin mitä Tarja sun pukeutuminen kertoo sinusta? Kyllä se kertoo sen, että mä oon vahva ihminen kaikessa herkkyydessäni. Että multa kyllä itku tulee silloin, kun annan sen tulla. Siis, että mä oon kyllä todella herkkä ihminen, mutta vahva siinä, mitä teen. Ja sitä ehkä mun pukeutuminenkin kertoo sellaista, niin kuin noitten kahden välillä olevaa ihmistä. Mitä vaatteet ja muoti sulle merkitsee? Todella paljon tänä päivänä. Mä oon tosi kiinnostunut muodista ja Buenos Airesissa eläessäni vielä enemmän, että siellä seuraan muotia todella paljon ja oon todella kiinnostunut myös paikallisista suunnittelijoista ja käytän heidän vaatteita. Paljon noita tommosia klassisien konserttien asuja tai mekkoja, näitä kauniita mekkoja on löytynyt Buenos Airesista itse asiassa paikallisilta suunnittelijoilta. Ihan totta, ei Suomesta niinkään. No ei niinkään, mutta siellä ehkä se on semmoinen, se on hyvin feminiinistä, semmoista niin kuin naisellista, sensuellia se pukeutuminen niin kuin naisilla. Mennään jo niin kuin alusvaatteesta, ihan alusvaatetuksesta toppatakkiin. Niin se on enemmän semmoista sensuellia, niin, se naisellisuus siellä. Ja mä rakastan sitä värikästä. Tulen taas tähän värikkyyteen, että mut näkee kyllä mustassa hyvin paljon, mutta rakastan värejä kuitenkin, että jossain pitää aina jotain pientä väriä. Ja sitten sä lähdit hyvin nuorena jo Savonlinnaan taidelukioon ja kuulemma esiinnyit siellä vähän joka juhlassa. Ehkä pyydettiinkin, mutta halusitkin. Ja sitten sä liityit Nightwish-yhtyeeseen. Ja siitä se ura lähti nousuun. Ja nämä pari kuvaa, jotka näytän sulle, niin on siltä ajalta, kun sä olit jo tullut julkisuuteen 2000-luvun alussa. Millainen tyttö sun mielestä toi, kun sä katsot tuota kuvan Tarjaa, niin minkälainen tyttö toi oikeastaan oli siihen aikaan? Opiskelija, klassisen musiikin opiskelija. Otti vakavasti vielä asiat. Joo, klassisen musiikin opiskelija kyllä. Kauan, että minä näytän hirveän pyöreältä, vaikka mä tuossa, siis kasvoissa on tietty pyöreys vielä. Ja voisiko sanoa, että jos ihminen katsoo vanhoja kuvia, niin siellä voi olla pientä sellaista vauvan pyöreyttä vielä, ja se ei ole yhtään paha asia. No toi oli kyllä kauan.
Eikö se ole hienoa, että ihminen kehittyy läpi elämänsä? Niin, näin Mutta teillä meni Nightwishin kanssa todella lujaa ja sitten 2000-luvun alussa niin te olitte jo sellaisia vaikuttajia suomalaisessa musiikin maailmassa, että teidät ja sinutkin kutsuttiin sitten tasavallan presidentin itsenäispäivän vastaanotolle vuonna 2003. Kyllä. Ja tässä kuvassa sä ootkin siellä marssimassa sisään pitkin punaista mattoa. Kyllä, no, joo. Millaista toi aika oli sinulle, kun sä olit kuitenkin tavallaan nuori tyttö Kiteeltä, niin millaista se nouseminen sinne Eurooppaan ja Suomen ja ehkä maailmankin musiikkimaailman huipulle oli? No se oli todella ihmettä. Siinä mielessä ihmettä, että kaikki oli uutta ja kaikki piti ottaa niin kuin uutena vastaan. Sen suuremmin sitä kuitenkaan miettimättä, koska on ollut aina semmoinen, mua on niin kuin kotona vanhemmat opetti, että pitää jalat maassa, että ei ole muita vaihtoehtoja oikeastaan siihen, että vaikka kuin elämä lähtisi niin sanotusti lapasista, että alkaa olla glamuuria ja suosittua, että ihmiset tulee pyytämään nimmaria missä tahansa. Okei, se on vielä tänä päivänäkin mulle ihmettä, että mulle tunnistetaan maailmalla, ympäri maailmaa oikeastaan. Ja että mun musiikkia kuunnellaan jossain Vladivostokissa toisella puolen Aasiaa ja salit on täynnä, että miten tämä on niin kuin mahdollista, että mä vieläkin sitä ihmettelen. Ja siinä mielessä liikutun itsekin, jos tulee joku hysteerinen fani ja halaamaan ja itkemään, että sitä on enemmänkin, no it's okay, everything is fine. Että yritän, että sitä niin kuin koskaan ei ole lähtenyt, minä en ole lähtenyt siihen mukaan, koska olen antanut sille vaihtoehtoja. En ole mahdollisuutta antanut sille, että lähtisin mukaan heiluttelemaan. Niin, että se nousisi hattuun niin, tai että jotain se semmoista. Hattuun, koska ei sillä niin kuin ole tarvetta. Niin, ja sä oot kantapään kautta myös oppinut sen, että aika nopeasti yhtäkkiä kaikki voikin kadota. Ja turpaan tulee. Kyllä, tulee, ja siihen me mennäänkin seuraavaksi, koska kyllä, koska tässä seuraavassa kuvassa te olette Tuomaksen kanssa vuonna 2004, Tuomas Holopaisen kanssa Nightwishista, ja te olitte nuoruuden kavereita Kiteeltä, mutta sitten sukset meni ristiin. Kyllä. Miltä susta tuntuu nyt katsoa teitä kahta tässä kuvassa, lähes 10 vuotta myöhemmin? Tämä taisi olla joku televisiokuvaus. Jossain vaiheessa esiinnyttiin bändin kanssa. Joo, toi Luke on niin meikäläisellä jotain ihan kauheata, mutta ei mitään. Kyllä mä kameria tälleen voin silmiin katsoa. En tiedä, pystynkö katsomaan niin kuin henkilökohtaisessa elämässä tälleen, jos nyt oltaisiin tälleen kasvotusten. Niin, että niin tiukka paikka edelleenkin se asia on. Sä sait hyvin julkiset potkut Nightwishista vuonna 2005 ja media oli hurjan kiinnostunut siitä. Se oli ihan uskomatonta. Niin. Ja sä järjestit sitten tiedotustilaisuuden, jossa sä kerroit sun tulevaisuuden suunnitelmista ja sinne tuli valtavasti tiedotusvälineitä. Järjettömän paljon. Niin, ja tässä kuvassa, niin sä oot siinä tilanteessa kohtaamassa tätä valtavaa medialössiä. Miltä susta tuntui sillä hetkellä tämä ihmeellisen suuri huomio? No sillä hetkellä se oli niin kuin, että ei olla hyvänen aika, että ei ole totta, että minun vapisutti joka ikistä jäsentä, mä vapisin ja tärisin ja itkukin tuli. Et se oli niin kuin jotain ihan käsittämätöntä, että kuka tästä nyt on oikeasti kiinnostunut, että minä saan potkut bändistä. Mutta se oli semmoinen aihe, joka kiinnosti ihmisiä. Et kyllä se oli jotain ihan käsittämätöntä. Jälkeenpäinkin nyt kun miettii, niin kyllä ei siinä ollut mitään järkeä oikeastaan. Niin. Että jos Saksassa joku laulaja saisi bändistä potkut, niin sitä ehkä informoitaisiin kerran niin kuin näin. Ja se olisi siinä. Heippa, ja elämä jatkuu. Mutta täällä minun naama oli tabloidin etusivulla 2 viikkoa. Niin. Ja sä oot sanonut sitten sen jälkeen, että sä itkit 2 viikkoa, todella samana ja 2 viikkoa sä itkit. Mitä sä itkit eniten? Sitä, että mun oli lähettävä Suomesta pois. Että kyllä se niin vielä tänä päivänäkin melkein joka itkettää. Oliko se oikeasti ainoa vaihtoehto, että jättää tämä maa? No oli se. Silloin. Mutta ihanaa, että sä tuut takaisin. Kyllä. Ja sä oot sanonut joskus, että potkujen jälkeen niin sulle ei oikein löytynyt niin kuin Suomen rockimaailmasta sijaa. Että kylläkin klassisen musiikin konserteissa. Minkälaisen jalansijan sä haluisit täältä? No ei, siis en missään nimessä voi sanoa, että mä kärsisin siitä, että mulla ei ole sijaa. Että mulla oli ihan mielettömät 2 rockikonserttia nyt Suomessa tässä ihan vastikkäin Hämeenlinnassa ja Turussa. Ja ne ihmiset, jotka oikeasti sinne konserttiin tuli, heillä oli hyvä meininki ja meillä oli hauskaa ja kaikki lähti hyvin mielen kotiin. Mutta sitä sanon, että ilman muuta mulla on ollut enemmän yleisöä joulukonserttikiertoilla, joka kohta starttaa ja klassisissa konserteissa, että yleisö on niin kuin oikeasti ollut siellä kannustamassa suomalainen yleisö minun artistina. Mutta toki toi on ihan totta, että mulla on suuremmat yleisöt muualla maailmassa, rockmaailmassa, mitä täällä. Mutta aikansa kutakin, että mä sanon, että no,
joku päivä toivottavasti täälläkin Suomessa. Ja asiat muuttuvat koko ajan, että sellaista tämä elämä on. Mutta sä oot saanut muuten hienoja mahdollisuuksia. Esimerkiksi oopperajuhlilla, Savonlinnan oopperajuhlilla sä esiinnyt Raimo Sirkiän kanssa vuonna 2006. Kyllä. Ja tämä kuva on muisto siltä ajalta ja teillä oli varmasti erittäin hieno konsertti. Mutta sitten kysymys, joka tuli mieleen, että mikä susta on ollut kaikkein haastavin näyttämö sun elämässäsi? Wow, no kyllä toi Savonlinnan oopperajuhlat, mä tulin sinne pari vuotta tämänkin Raimon konsertin jälkeen Jose Carreras hän on nyt Jose Kuudan kanssa laulamaan. Ja se oli tosi jännä paikka kyllä. Mutta nyt taas teen paljon klassisia konsertteja sinfoniaorkestereiden kanssa ympäri maailmaa, että siitä on tullut sellainen voimavara oikeastaan, että sitä olen kasvanut klassisena laulajana paljon viime vuosien aikana, kun on ollut mahdollisuus treenata ja on ollut aikaa oikeasti treenata ja kouluttaa itseänsä. Mutta toi Savonlinna on niin kuin mulle, koska se on Savonlinna, jossa minä opiskelin ja olin ja nuoruuden hurjia vuosia siellä vietin. Ja se, että sain itse kivuta sille lavalle solistina, niin kyllähän se oli niinku wow, se oli kova paikka. Ja toisaalta näitä rokkikeikkoja, niin jokainen konsertti on tietyllä tavalla erilainen vielä tänä päivänäkin, että se on siinä mielessä niin nautinnollista se työn tekeminen. Sussa on jotain ihan erityistä, koska miehet ympäri Eurooppaa niin matkustaa autoillaan. Muun muassa Belgiassa joku on tullut autollaan tuhansia kilometrejä tänne vähän niin kuin kosiskelemaan sua. Niin mikä sussa on niin jotenkin puoleensa vetoavaa sun oman käsityksen mukaan, että tehdään tällaisia kosiomatkoja, jotka on näin pitkiä? Sanoppa se, että mikä ihme se on ollut. Että totta kai mä kohtaan ihmisen kuin ihmisen aina samalla tavalla. Ainakin pyrin siihen, että onko se sitten se hymy vai mikä ihme se on, että jos kohtelen toista, annan halin ja hymyilen, niin toiselle ihan sama reception, sanotaan nyt näin. Niin, en tiedä, mulla on aika montakin miestä, aika monessakin maassa semmoisia vähän varallisempia tapauksia kyllä, mutta niin. En sattunut olemaan tuolloin kotona, kun tultiin hakemaan vaimokset. En sattunut olemaan kotona. Hyvä näin. Mutta entä sitten suomalaiset miehet? Oletko laululla saanut lumottua heitä vastaavaan niin kuin hysteriaan? Toivottavasti niitä muutamia on. Mene ja tiedä. Niin, mutta eivät ole Argentiinaan asti tulleet sinua sitten kosimaan. Ei vielä. Joo, ei vielä. Tosiaan sä asut miehesi Marcelon ja tyttäresi Naomin kanssa Buenos Airesissa, Argentiinassa, ja te olette asunut siellä pitkään. Mä haluaisin kysyä, että onko argentiinalaisilla ja kiteeläisillä paljonkin yhteistä? Wow, kiteeläisillä, ei niinkään suomalaisilla, kiteeläisillä. Tai pohjois-karjalaisilla, laajennetaan sitä puhutaan paljon aluetta. Ja ollaan hyvin tämmöisiä avoimia ja iloisia. Kyllä se on semmoinen yhdentävä tekijä, kerta kaikkiaan. No sun tyttäresi Naomi, hän on vasta 2-vuotias, tai 2,5-vuotias kohta puoliin. Minkälaisia elämän arvoja ehkä tai niitä elämäntapoja sä haluaisit, että hän oppisi Suomesta ja suomalaisuudesta? No sen korrektiuden, oikeastaan sellaisen, että mikä on oikein ja mikä on väärin ja sieltä sivusta välistä ei mennä ja uida, että sen ja sekä semmoisen kovapäisyyden oikeastaan, että me on aika, totta kai mä oon suomalainen äiti ja mä oon hirveän tietyllä tavalla kova siinä kasvatuksessa, että en niin kuin päästä läpi uiden asioita, että kyllä niin kuin tiettyjä pitää olla niin kuin konkreettisesti tieto siitä, että mikä on oikein ja väärin. Miten sä lähdet siis huomenna kiertämään Suomea, sä menet 11 paikkakunnalla olemaan joulukonserteissa ja kirkkoihin nimenomaan, mutta et konsertoi kertaakaan Pohjois-Karjalassa, eli synnyinseudullasi. Eikö ne pohjois-karjalaiset typerykset oikein ymmärrä joululaulujen päälle? Tällä kertaa en, että kyllähän tokihan mä oon tehnyt siellä konsertteja aikaisemmin, mutta tällä kertaa on nyt aika paljon sellaisia paikkakuntia, missä en ole aikaisemmin käynyt, en edes turistina, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin sulle, että ihan tosi kiva pikkupaikkoja, että ensinnäkin nyt aloitetaan Forssasta jo ensimmäinen konsertti. Siellä, onkohan mä käynyt koskaan? En ole tainnut. No nyt kohta olet senkin kokenut, Forssankin kokenut. Kyllä. Minkälainen Tarja Turusen joulu on tänä vuonna? Voi perheen joulu ennen kaikkea. Nyt jäädään Suomeen tänä jouluna ja sitä on vähän vaihdeltu, että yritetty vaihdella vähän joka toinen joulu Argentiinassa, joka toinen täällä. Että kun mun miehen Marcelon vanhemmat jo sen verran iäkkäitä, että heillä ei varmaan hyvin monta vuotta, jos luo jo suoni, enää jäljellä, että sitten yritetään olla heidänkin kanssa jouluja. Mutta tänä jouluna Suomessa ja Suomi-perheen voimin täällä. Että siihen kuuluu piparinpaistot ja joulutortut. Ja minä haluan kyllä opettaa omalle tyttäreni, miten Suomessa joulu vietetään. Että hän on ihmetellyt nyt noita joulukuusia tuolla kadulla kävellessä. Että
Mitä ihmettä nämä on nämä pallot, että kun ne saisi kaikki pallot pois sieltä kuusesta, niin ne olisi ihan mahtavaa. Ei ole Argentiinassa sellaista, mutta mitä sä et antaa Naamille ja Marcelolle lahjaksi, joululahjaksi? Voi vitsi. Se on siis lahjaa, että me saadaan olla yhdessä. Et kyllähän me ollaan yhdessä jatkuvasti 24/7, mutta se, että meillä ei ole työtä, niin Marcelo pistää, mä teen niin, että mä otan sen hänen tietokoneen ja piilotan sen noin joulunpyhiksi. Se on hänelle hyvä joululahja. Ja siinä on joululahjaa sullekin. Kyllä. Mutta näin joulun aikaan, niin jouluhan on siis sekä antamisen aikaa, että tietenkin jakamisen juhlaa, mutta myös lahjojen aikaa. Ja vaikka teillä niitä nyt ei jaettaisikaan, niin totta kai sä olet ansainnut yhden lahjan, niin mä haluan antaa sen sulle. Ja kyse on siitä, no tää on ihan pieni ja vaan nimellinen lahja. Ajoissa. Kyllä se tulee nyt ajoissa, nimittäin mä ajattelin, että kun sä et me kiertueella sinne Pohjois-Karjalaan, niin ettei sulle tulisi niin hirveän ikävä tämän kiertoaikana kotikonnuille, niin mä oon hankkinut sulle käsin rypytetyn Karjalan piirakan. Se muistuttaa, kyllä tietenkin, että se muistuttaa sua tästä ihanasta kotipaikasta. Ja nyt me laitetaan soimaan joulumusiikkia. Ja tämä on yksi kauneimmista joululauluista koskaan, se on Ave Maria, ja sen laulat tällä kertaa sinä. Wow. Ja sen myötä mä haluan toivottaa sulle ihanaa joulua ja oikein hyvää uutta vuotta, hienoa kiertuetta. Ja samaten teille hyvät katsojat, kiitos tästä vuodesta ja oikein hyvää joulua. Ja nähdään ensi vuonna niin tammikuun lopussa jälleen. Kiitos teille ja tosiaan hyvää joulua. Hyvää ja kiitos joulua. Tarjalle. Kiitos. Kiitos.